Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän mukaan ja matkaan. On 26. helmikuuta 2026 ja ollaan matkalla tonne pohjoiseen. Tarkoitus olisi viikon verran vähän reilusti pyöriä siellä pohjoisessa niissä Lapin hiihtokeskuksissa ja mitä nyt ikinä mieleen sitten juolahtaakaan, että ei ole mitään semmoista varsinaista matkasuunnitelmaa ei ole, että ihan vaan fiiliksellä ja jos jossain paikassa viihdytään, niin voidaan olla pitempään ja sitten taas vaihtaa paikkaa useastikin. Eikä tiedä, vaikka mentäisiin 2 kertaa samaan paikkaan, jos oikein hulluksi heittäydytään. Tämän reissun ensimmäinen pysähdys on Tupoksen ABC:llä. Eli me jättiin kotoa tänne ja pitemmälle ei nyt viitti, ettei se mene pelkäksi ajamiseksi tämä retkenteko. Eli täällä Tupoksella, eikä missään Puhoksella, on tämmöinen matkaparkki ABC:n täällä takana ja tämä on ihan mukava paikka. Kyllä, me ollaan ennenkin tässä oltu, mutta tässähän nyt sitten on näitä rekka-autoja tuolla näkyy aika paljon ja niitä tulee ja menee pitkin yötä ja ne pitää sen oman äänensä. Mutta kyllä me viimeksikin tässä ihan hyvin nukuttiin, että mä uskon, että se onnistuu nytkin. No niin, tässä nyt ollaan Äkäslompolossa Ylläksen ykköskaravaanissa. Aamulla lähdettiin Oulusta ajeleen ja nyt tosiaan tultiin tänne. Meidän piti mennä tuohon tunturin toiselle puolen, Ylläsjärven puolelle, mutta se oli täynnä. Niinpä me tultiin tänne. Me oltiin täällä viime vuonnakin ja tää on ihan hyväksi todettu paikka. Ja aika paljon täällä nyt kumminkin näitä vaunuja ja väkeä näkee. Mutta lunta mun mielestä ei ole niin paljon kuin on ollut aikaisempina vuosina, että ei ole kyllä ihan niin paljon. Vaikka kyllä tämä nyt sinne etelään verrattuna on tätä lunta nyt täälläkin, mutta ei ihan niin paljon mitä on ollut aikaisempina vuosina. Hyvää huomenta. Täältä Ylläksellä ollaan ja hienosti nukuttiin yön yli ja nyt tuossa on noin hevoset tuossa. Mä näytän kohta kuvaani. Ja mulla on tässä porkkanoita niille. No niin. Hevoset. Hyvää huomenta teillekin. Kattokaas mitä mulla on. Kattos. Mitä mulla on? Noin. Ja sullekin löytyy. Missä se kolmas on? Missä se kolmas on? Sitä ei näykään. No sä saat sitten vielä toisen. Noin. Noin. Nyt on hyvä mieli kaikilla. Onko sulla vettä täällä? Onko? On sulla vettä täällä. Menikö sun kaveri tonne pihaan? Meni. Olisi pitänyt tuoda porkkanoita. Missähän ne näillä ratsastaa? Tai ylipäätänsä laittaa noin hevoset. Jossain.
No niin, nyt on raskas 5 kilometrin ylämäki nousu suoritettu ja kyllä se toi kuuma kahvi, kyllä se niinku palkitsee tämän vaivan. Nyt on saavuttu Luostolle ja täällä rupeaa olemaan kelit aika hyvin kohdallaan ja lähdettiin aamulla Äkäslompolosta ajeleen tosiaan ja tuossa oli matkan varrella oli tosi hienoakin keliä ja siitä on vähän kuvaa siitäkin otettu. Mutta käydään katsomassa tätä itse mäkeä tuossa, laskettelumäkeä. No niin, tässä on vähän näkymää täältä parkkipaikalta ja jos niin tuolla meidän auto näkyy tuolla mäessä. Saatiin hyvä paikka. Meillä on näköalapaikat tänne rinteeseen, vähän niin kuin missä tapahtuukin jotakin, että ei olla ihan niin kuin ikkunat mettään päin. Käydään katsomassa tuolla sitten rinnettä. Mutta komia on keli kyllä. Ja luntakin on tänne sarellut tässä talven mittaan. Täällä itse asiassa taitaa olla enemmän lunta, mitä oli Ylläksellä. Ja tuossa matkan varrella niin se oli oikein niin kuin puita katkennut lumen painosta. Ihan tommosia reiden vahvuisia mäntyjä, niin ne oli tuosta metristä katkennut vaan lumen painosta. Ja siinä ei nämä nyt niin isot rinteet on, mitä Ylläksellä ja Levillä on, mutta kyllä tuollakin jalkansa poikki saa, jos se ei tule. Täällä sitä nyt ollaan Rukalla Kuusamon kupeessa ja täällä on oikein hienot kelit ja ei mitään vikaa. Siitä Luostolta vielä jäi semmonen sanomatta, että siihen Luoston karavaanialue lippuun sisältyy Kylpylän liput. Et me oltiin eilen sitten Kylpylässä lilluttelemassa vähän poreammeissa ja oli oikein mukavaa. Saatiin löylyt kunnolliset ja oli oikein kivaa. Ja nyt tosiaan täällä Rukalla mä näytän vähän kuvaa tosta. No niin, tän näköistä on Rukatunturilla. Tuolla on noi hiihtorinteet ja karavaanialue näyttää tällaiselta. Siinä on meidän kärry. Joo, taivas on melkein pilvetön. Oikein hieno keli. Terve! Tänään on 3. päivä maaliskuuta ja lähdettiin aamulla Rukalta ja ajettiin tänne Vuokattiin. Tämä on semmoinen niminen paikka, tämä karavaanialue, kun Kattivankkuriko tämä oli. Sillä oli semmoinen hauska nimi. Ja me ollaan oltu täällä kyllä ennenkin vieraana ja kyllä tämä on ihan hyvä ja viihtyisä paikka ja täällä on nämä kaikki puitteet sun muut on ihan hienosti ja kyllä täällä kelpaa olla.
tultiin tähän. Tää on Liaksassa. Tämmönen kuin Eeva Ryynäsen taiteilija. Ja on kyllä, siinä on aika hienot kahvilan ovet. Nekin on yhdestä puusta tehty. Siinä on astetta suurempi puuntyvi. Ja lattia on todella upea. Ja kaikkihan täällä ne tupeita on, niin siinä. On kyllä hienoja. Ei voi muuta kuin ihailla kyllä. Enkeli keltaisella pilvihattaralla. Ja tää on hauska. Tanssivat karhunpennut. Ja sekin on yhdestä ja samasta puusta veistetty kyllä hienosti. Ja iso puu tämäkin on ollut, mistä tämä karhu on veistetty. Jos veistetty. On kyllä. Ja samalla lailla nämä, tuosta menee tommoset rappuset yläkertaan, niin ei nekään nyt ihan patikasta ole tehty. Että kyllä niissä on ihan kanssa käytetty aikaa. Tuolla on lisää taideteoksia tuolla ylhäällä. On hieno. Hieno erämaakirkko ja todella hienolla paikalla. Paatterin kirkko. Ja ovet on taas tehty yhtästä puusta. On ollut aika jykevää ollut tää puutavara täällä. Ja siinä on hieno erämaakirkon alttari. Penkit. Ja täällä tää sama toistuu, että noista oksista on tehty tommosia kukkia. On niissä ollut aikamoinen nyrhääminen. Tuo nurkkamalli on kyllä, en oo tommosta nähnyt missään. On kyllä jaksettu nyrhätä. Oh. Siinä on varmaan jonkinmoinen saarnastuoli sitten. Oh. On kyllä kumea. Ja ihan reilun kukasta hirttäkin on löydetty seinään, ettei tää ole mitään semmoista pikkuparrua, mitä nykyään. Mä luulen, että nää on tosta pielisestä naarattu nämä puut. Jo silläkin, että nämä on aika, ja nämä on kyllä lähtenyt sitten jo kiertyynkin, mutta näissä aika vähän näkyy halkeamia, että nämä on, olisiko nämä ollut uppotukkeja. On hieno.
Tämänpäiväinen pysähdyspaikka on Joensuu. Ja tämän paikan nimi oli joku Kultaranta, Holiday Kultaranta tai jo sinne päin. Että lähdettiin aamulla tuolta Vuokatista ajelee ja tuossa matkan varrella pysähdyttiin katsomaan semmosia tosi upeita tommosia puuveistoksia. Mä pistän niistäkin tähän videolle kuvaa, että se on kyllä, jos täällä päin pyöritte, eli se oli Liaksassa tuossa matkan varrella, niin jos pyöritte täällä päin, niin ilman muuta sinne kannattaa mennä tutustua, ja se on todella upeasti kaikki tehty. Tosi hienon näköinen ja hieno paikka. Mä olin ihan myyty. Vähän tämmöistä yleiskuvaa tästä paikasta. Tää on ihan tuossa niin kuin kaupungin kupeessa tää paikka ja tässä on ihan kaupat 10 minuutin kävelymatkan päässä ja ihan tämmönen normipaikka. Tuossa on joku urheilupuisto ja jos mä ymmärsin oikein, niin täällä alkaa huomenna ampumahiihdon. Onko ne sitten maailmanmestaruus vai Suomen mestaruuskilpailut? Että tänne on sitten odotettavissa enemmänkin väkeä. Valamon luostari. Tää on ilmeisesti sitten luostarin pääsisäänkäynti. Hienot on systeemit. Rauhallinen paikka asustaa. No niin, nyt on 5. päivä maaliskuuta ja tämä on meidän reissun 8. päivä. Ja lähdettiin Joensuusta tänään ja ajettiin tänne Joroisille. Tämä on semmoinen Jokiranta-niminen karavaanialue ja tämä on kesäaikaan kyllä ihan hemmetin hieno paikka, ihan varmasti. Tämä on kyllä todella upean näköinen. Tuossa on tuommoinen jokimaisema vai lieneekö se järvi, vaikea sanoa, mutta todella upea paikka ja kesällä vallankin ihan varmasti. Tuossa on tuo huoltorakennukset ja lapsille vähän kaiken näköistä ja on kyllä hieno. Ja eikä ilmakaan kyllä mikään huono ole. Tämänpäiväinen yöpymispaikka on Heinolan Heinäsaari. Ja niin kuin näkyy tosta, meillä on Autonnokka ihan sitten rannassa ja tää on hieno mesta. Tässä on nyt tämmöiset terassipaikat oikein, että tähän nyt sitten vois vaikka pöydä ja tuolit ottaa ja nauttia oluet, jos on sillai oluen ystävä. Niin mutta hienot on puitteet. Tietysti jos ihan jotakin pakko sanoa moitetta, niin tuossa on tuo Heinolan silta. Se on noinkin lähellä tuossa ja sieltä nyt autohuminaa nyt sitten kuuluu jonkun verran, mutta en usko, että se nyt mitään yöunia häiritsee. Että kyllä mä
Mä uskoisin, että me pärjätään täälläkin. Mutta hieno on kyllä näkymä ja keli. On kyllä. Kerta kaikkiaan.